teki? Tuossa on sytyslanka. Niin sytyslanka on siinä, mutta että se tukisi niinku, kun tämä kaattuu varmasti nuo. Ei sitä tarvitse tukkea. Ei tarvitse tukkea, niin laittaa se tuohon noin. Painattaa hankkeen. Noin. Tykätään tuohon. Vähän sen noin. Pikkusen. Näin. Nyt kun vielä tulta sais tuohon. Vittu kun on märät käy. Musa tuntuu. Yhdellä kerralla toivottavasti näin. En mä yhdellä kerralla onnistu. Noniin! Voimia jätkät!